Mä ajattelin, että mä vähän puhun siitä, että kun ihmiset ei enää osaa olla eri mieltä. Osaatko sä olla sun kavereitten kanssa eri mieltä? Joo vai ei? Koska kaikki ei osaa. Mä just tuossa päätin pari ystävyyttä ja sitten ilmoitin heille tavalla tai toisella, että ystävyys on päättynyt. Ja heidän vastaus siihen oli se, että he on samaa mieltä siitä, koska mun ajatukset on muuttunut niin monista asioista, että me ollaan eri mieltä. Ja tää herättää itsessä aika paljon ajatuksia, että milloin, koska mähän on tiennyt, että me ollaan ajateltu monista asioista eri tavalla useamman vuoden. Mä oon tiennyt sen koko ajan, eikä mulla ollut sen kanssa mitään ongelmaa, koska mä oon ollut heidän kanssa sen takia, tai heidän kaveri sen takia, että mä oon tykännyt heistä ihmisinä, miten he kohtelee mua tai meidän ystävyyttä. Ja sitten yhtäkkiä heille onkin ongelma se, että mä olen joistain asioista eri mieltä heidän kanssa. Ja eri mieltä heidän kanssa. Ja kuin siitä on tullut nyt niinku, että nykyään eri mieltä oleminen on vaarallista, koska sä menetät esimerkiksi vaikka ystävyyssuhteita tai perhesuhteita tai... Niin milloin tähän on menty? Ja kyllä tää herättää ajatuksia, niinku, että miten enää ystäväpiireissä, perheessä, sosiaalisessa mediassa, että kuin sä uskallat enää sanoa sun mielipiteet, jos sä tiedät, että se mielipide on jotenkin siellä väärällä puolella, koska nythän on oikea puoli, eli miten hyvät ihmiset ajattelee, ja sitten on se väärä puoli, eli miten huonot ihmiset ajattelee. Eli jos sä tiedät, että sä oot siellä huonolla puolella ja väärällä puolella, uskallatko sä sanoa enää ajatuksia? Ja kyllä mä ainakin niin kuin somessani pyrin sanomaan niitä vääriäkin ajatuksia, koska mä haluan olla uskollinen itselleni. Mut joo, kyllä se ajatuksia herätti siitäkin, niin kuin, siinäkin suhteessa, että mä oon tehnyt töitä nyt vuosia, että mä pystyisin olemaan mahdollisimman autenttinen itseni ja uskollinen itselleni. Ja ruvennut pikkuhiljaa puhumaan erinäköisistä omista ajatuksista. Ja tulemaan itsekseni, oikeaksi itsekseni. Niin siinä vaiheessa, kun mä rupean olemaan enemmän oma itseni, niin ystävät sanookin sit siinä vaiheessa, että ei kiitos, en mä enää halunnutkaan, tykännytkään susta sun joidenkin mielipiteiden takia. Vaikka siellä on edelleenkin niitä jotain samanlaisia mielipiteitä joistain aiheista. Niin henkilökohtaisella tasolla se tuntuu aika kivuliaalta ajatella, että joku hylkääkin sen sun aidon minuuden. Se on itse asiassa tosi kivuliasta. Ja sitten toisaalta sä mietit sitä, että no parempi, että ne lähtee tässä vaiheessa, kun sitten taas niinku muutaman vuoden päästä ja sitten muutama vuotta mä kumminkin koen surua ja harmia niistä ystävyyssuhteista, koska nekin toi enemmän niinku huonoa fiilistä kuin hyvää fiilistä itselle. Niin, ja sitten toi mitä nyt näkee niinku mediassa, että mediat ja poliitikot ja tietoisesti jakaa ihmisiä kahteen leiriin. Uutisointi on ihan semmoista, että jaetaan hyviin ja huonoihin. Haukkuminen mediassa, median toimesta, on täysin normaalia nykyään. Poliitikot tekee sitä. Ja käytetään mitä kauhean niin kaiken näköisimpiä haukkumasanoja ihmisistä. Varsinkin siellä toisella puolella. Ehkä enemmän siellä vaikka poliittisesti oikealla olevista.
että heidän toiminta syventää sitä. Että rupeaa jopa syntyy sellainen pieni varjoyhteiskunta niistä ihmisistä, jotka ei enää kohta uskalla sanoa kunnolla omia mielipiteitään, koska ihmiset ei pysty keskustelemaan enää niistä. Ja pahoja asioita tapahtuu, jos jotain mielipiteitä sanoo. Rupeaa syntymään varjoyhteiskunta, että ihmiset tietää, että on vaikka kuinka paljon tällaisia eri tavalla ajattelevia ihmisiä, mutta kukaan ei uskalla sanoa ääneen. Mut joo, ja mun mielestä on hyvä ajatella sitä, niin kuin pohdiskella, että minkälainen ihminen ja ystävä itse on. Että onko semmoinen ihminen, että kutsuu siihen keskusteluun. Ja että sun kanssa voi olla eri mieltä ja te pystytte keskustelemaan. Pysymään edelleenkin vaikka keskustelun jälkeen eri mielipiteissä, mutta te pystytte kuitenkin keskustelemaan. Vai että pelkääksi ihmiset sanoo sulle omia mielipiteitä. Niin, ei sen keskustelun jälkeenkään tarvitse olla niinku samaa mieltä. Te voitte edelleen olla eri mieltä, mutta te ymmärrätte ehkä sitä, että minkä takia te olette eri mieltä. Ja mun mielestä se ymmärrys on tärkeää. Ja pystyy ymmärtämään, että niin, koskaan ei tule olemaan sellaista tilannetta, koskaan ei tule olemaan sellaista aikaa, koskaan ei tule olemaan semmoista kaveriporukkaa, koskaan ei tule olemaan semmoista tilannetta, että te kaikki olette samaa mieltä. Mutta onko se sellainen kaveri, joka kutsuu keskusteluun? Ei ehkä niin kuin fyysisesti, kirjaimellisesti, vaan kenen energia on sellainen, joka kutsuu siihen avoimeen keskusteluun. Mä ainakin haluan olla. Mä ainakin haluan olla sellainen ihminen, jonka luona ihmiset saa olla eri mieltä. Joka vetää positiivisia asioita, positiivisuutta, hyvinvointia puoleensa. Mä näytän yhden jutun. Hän tuli tuohon ihan viereen. Hän kävi vähän juomassa sinne. Hän on tuossa 2 metrin päässä. Ja siitä hän tepustelee. Niin. Mut joo. Ehkä mullakin on tämän viikon tai seuraavien viikkojen haaste se, että mä juttelen jonkun ihmisen kanssa, jonka mä tiedän olevan ihan täysin eri mieltä jostain asiasta kuin minä. Voisiko se olla jopa sunkin harjoitus tai tehtävä? Kehittää itseä, että sä oot parempi ihminen. Ja että sulla ja sun ystävillä ja tutuilla sun ympärillä on kivempi olla ja jutella.